Kiitos. Ja tämä oikein hyvin tämä edellinen puheenvuoro tässä liittyy siihen, että miten me viestitään näistä asioista, niin mä oon nyt sitten kertomassa tästä vähän niin kuin tähän viestintään liittyvistä asioista, että me saataisiin niille perheille ne tarvittavat tiedot oikea-aikaisesti, nopeasti ja helposti esitettyä. Eli mä kerron lyhyesti sitä, mitä me on tehty Pirkanmaalla kehittämistyössä. Meillä on ollut tämmöinen kehittämisryhmä. Ja sitten kerron vielä vähän laajemmin semmoisesta asiasta, kun mä olen ollut mukana tämmöisessä kansallisen tason kehittämistyössä. Eli on kehitetty tämmöistä sähköistä perhekeskusta. Mutta ensiksi mennään tähän ihan meidän omaan, jos saadaan tämä toimii. Noin, hyvä. Eli meillä on ollut sellainen ajatus tässä, että me esitellään erilaisia meillä on ollut tämmöisiä infotilaisuuksia ja koulutustilaisuuksia, missä me esitellään erilaisia sähköisiä palveluita. Meillä on myös ollut kehittämisryhmä, missä me on mietitty tämmöisiä sähköisiä palveluita, mistä olisi hyvä keskustella ja hyvä jakaa täällä Pirkanmaan alueella. Ja sitten sanotaan, että nämä kehittämis- tai nämä meidän info- ja koulutustilaisuudet on keskittynyt lähinnä sellaisiin asioihin, mitä meillä on jo osittain täällä Tampereella ja Pirkanmaan alueella käytössä. Esimerkiksi tämä Pyydä apua-nappi. Ja just Lempäälästä sain kuulla, että siellä se on tämmöisellä helppilinja-nimellä. Eli helppo yhteydenottokanava, voi laittaa postia silloin, kun itselle sopii. Ja sitten sieltä on joku määräaika, koska sinne vastataan 2-3 päivän aikana sitten asiakkaaseen otetaan yhteyttä. Ja mä painan tuosta vielä seuraavaan, mä näen nyt vielä, mitä mä oon tehty. Eli on tämmöisiä koulutuksia ollut myöskin. Ja jotenkin semmoisena ajatuksena, että vaikka mäkin olen ollut mukana kehittämässä sitä semmoista kansallisen tason sähköistä perhekeskusta, niin on hirveän tärkeää, että me ei jäädä täällä niin kuin jotenkin odottamaan sitä, että se sähköinen perhekeskus joskus tulee, vaan me myös kehitetään itse näitä omia sähköisiä palveluita. Juuri oli puhetta tässä, että Lempäällä kehittää tämmöisiä omia, on kehittämässä tämmöisiä omia sähköisen perhekeskuksen sivuja, missä ikäkausittain löytyy palveluita perheille. Mennään sitten tähän sähköiseen perhekeskukseen. Eli meillä on ollut semmoinen ensiksi semmoinen isompi ryhmä, missä on ollut joka maakunnasta yksi ihminen. Ja sitten on ollut tämmöinen pienempi ryhmä, tuossa te näette nimetkin. Ja tämä pienempi ryhmä on sitten tehnyt tämmöistä kehittämistyötä sen suhteen, että me saataisiin aikaiseen tämmöinen sähköinen perhekeskus. Ja me on tehty tällainen sähköisen perhekeskuksen kehittämistarpeet, tavoitetila, skenaariot ja toimenpideehdotukset, selvitys, josta tulee STM-julkaisu ihan näinä päivinä. Ja mä voin pistää tätä jakoon, kun kiertään, että Sari on tämän nähnyt ja säkin kerkiät tämän näkee myöhemmin, niin aloitetaan reilusti tuolta. Ohi meni sillain, että napsahti. Niin kerron vähän tästä. Tämä on ollut hyvin mielenkiintoinen tapa tehdä töitä. Ihan läpi Suomen ihmiset on kokoonnuttu muutaman kerran, sitten meillä on Skype-palavereita ja on otettu paljon mallia esimerkiksi tuolta Lapista, niiden virtumallista, kun jos joku tietää, tiedättekö kukaan sitä virtu.fi? Joo, niin sieltä on otettu mallia, että miten me voitaisiin niin kuin Suomessa kehittää sähköisiä palveluita, lasten ja perheiden sähköisiä palveluita niin, että ne olisi helposti löydettäviä. Ja ettei tarvitsisi mennä sinne vauva.fi-sivulle kattoon, että mitä siellä, tai kysyyn, että mitä mä tämän asian kanssa teen, vaan olisi semmoiset sivut olemassa, missä olisi luotettavaa tietoa ja oikea-aikaisesti ja ajantasaista tietoa saatavilla. No sitten sosiaali- ja terveysministeriö on tehnyt tässä LAPE-aikana tämmöisen kyselyn ja myös sitten Uusimaa teki kyselyn ja Satakunta on tehnyt kyselyn asiakkaille siitä, että mitä ne toivois, mitä asiakasperheet toivois saavansa sitten tämmöisestä sähköisestä palvelusta. Ja ne toivoo, että olisi tämmöisiä laskureita tai itsearviointikaavakkeita, voisi asioida siellä sähköisesti niin, että siellä voisi olla esitietolomakkeita, hakemuksia, jotain viestinvälitystä. No ajanvarausta aika monessa paikkaa jo onkin mahdollista saada sähköisesti. No sitten tätä pyydä apua, nappia, on se sitten missä tahansa tai millä tahansa nimellä sitten olemassa, chattipalveluita,
kuvallista yhteyttä, esimerkiksi tämmöistä videovisit-palvelua. Vertaistukea, sellaista vertaistukea, myös sellaista, missä ei ole ammattilainen mukana, mutta myös sellaista, missä on ammattilainen mukana. Ja sitä esimerkiksi tämä omien tietojen katselu kaikilla osa-alueilla, niin kanta ja oma kantahan vastaa siihen tietyllä alueella, mutta sosiaalihuollon palvelut ei ole vielä siellä, että nehän on jossain kohtaa sitten tulossa. Mutta että se jollain lailla se kantapalvelukin saataisiin sitten siihen meidän sähköiseen perhekeskukseen liitettyä, että niistä pääsee kulkemaan sitten toinen toisensa. No sitten tehtiin vielä tämmöinen katsaus 20 suurimman kaupungin verkkosivuille, ja tuli semmoisia huomioita sieltä, että esimerkiksi Rovaniemellä asukkaat voi täyttää sähköiset lomakkeet melkein mihinkä palveluun tahansa mennessä, ja sitten on semmoisia paikkakuntia, että missä ei ollenkaan käytetä sähköisiä palveluita lasten ja perheiden palveluissa. Ja joku kaupungit on aktiivisia tarjoamaan palveluita sosiaalisessa mediassa. Voi varata melkein kaikissa kaupungissa näissä 20, mitä tutkittiin sähköisesti, ja viestiä voi 17 kaupungin kanssa. Mutta se, mikä minusta oli hauskaa, että joissakin kaupungeissa nämä lapsiperheiden palvelut oli tämmöisen nimikkeen alla kuin kriisi ja huoli. Löytyy sieltä lapsiperheiden palvelut. Ja osassa kaupungissa ne oli sitten sosiaali- ja terveyspalveluiden alla, ja osalla on sitten omat tämmöiset lapsiperheiden palvelut, mikä Lempäälläänkin on nyt tulossa. Ja sitten vilautetaan vaan tämä, koska minulla loppuu muuten aika, niin mennään sitten tänne sähköisen perhekeskuksen tavoitetilaan. No nyt oli tarpeet selvitetty, ja piti lähteä sitten pohtiin, että millainen sähköinen perhekeskus me haluttaisiin sitten meille tuottaa tai tehdä tai suunnitella. Ja tässä te näette nyt niitä osa-alueita sitten, että miten me tätä suunniteltiin. Tämmöisiä tasa-arvoisia palveluita niin, että olisi tämmöinen sähköinen palvelutarjotin, joka tarjoaa sellaista tietoa, joka on yhteistä meille kaikille riippumatta asuinpaikasta. Että se 2-vuotias on suurin piirtein samanlainen Helsingissä kuin se on Rovaniemellä. Mutta nythän meillä on tällainen tilanne, että joka kunnassa kirjoitetaan erikseen, että meidän 2-vuotias tekee tällä, kun se voisi olla kansallisesti kirjoitettuna, ja kaikki osa meistä sen lukee sieltä ihan yhtä lailla, mutta että hirveästi menee resursseja siinä hukkaan, kun me moneen kertaan tuotetaan sitä päällekkäistä työtä ja tehdään. No sitten esimerkiksi verkkoneuvonta ja asiointi, niin siellä on tämmöinen, kun esitiedot saadaan ennen asiointia valmistelun tueksi, niin esimerkiksi THL-lomakkeet on yksi semmoinen, mikä voi, ne tulee kyllä Odankin kautta jossain kohtaa, mutta ne voisi olla myös linkkinä täällä meidän sähköisessä perhekeskuksessa. Sähköinen ajanvaraus, niin kuin mainittiin, että se on jo monessa paikkaa. Meillä täällä on tämä nimellä yksi yhteinen suunnitelma, mutta se on tämä sama asia kuin yksi lapsi yhteinen tilannekuva. Mutta me laitettiin se nyt tuollaisella nimellä, kun tämä Lapessakin tämä nimi on tässä nyt vaihdellut, niin tämä on nyt tämmöinen yleinen nimi sille asialle. Eli meillä olisi yhteinen palvelusuunnitelma sille lapselle ja perheelle. No itse arvioitiin lomakkeita, siellä voi olla BMI:tä tai siellä voi olla audit-kyselyä, mitä sitten voi olla, ja niitähän voi kuka tahansa sieltä käyttää. Kuvapuhelinpalvelua ja chattia. Videovisitti on tästä esimerkiksi hyvä esimerkki. Ja sitten se olisi vielä tämmöinen ammattilaisten konsultaation väylä. Siellä voisi kaverilta kysyä, että hei, miten sä oot tämän tehnyt, tai mihinkä mun pitäisi sitä asiakas niin kuin ohjata. Ja tässä, mitä aamupäivän aikana tuli meillä näitä esittelyjä, niin esimerkiksi tämä sähköinen työkalupakki näille monikulttuurisille, monikulttuurisen työskentelyn tueksi nämä eropalvelut voisi siellä myöskin olla. Meillä voisi olla kartta niistä kohtaamispaikoista, mihinkä se asiakas voi mennä. Ja sieltä voisi niin kuin kartalta, esimerkiksi tuolla Oulussa on tämmöinen lapsuusouka.fi-sivusto. Me tietysti matkitaan myös näitä hyviä käytäntöjä, mitä Suomessa jo on. Niin siellä pystyy katsoa, että mä oon kartalla tässä kohtaa. Ja mun lähellä on nyt nämä ja nämä palvelut. Esimerkiksi ne perhekeskus, tai siis nuo kohtaamispaikat löytyy sieltä. No sitten me mietittiin tämmöistä, että mitäs hyötyä tästä nyt sitten on, jos meillä on tämmöinen yhteinen sähköinen perhekeskus, niin olisi yksi kanava, ajasta ja paikasta riippumaton. Asiakkaat voi kartoittaa ja vertailla niitä palveluja, halutaanko mennä tonne vai tänne, ja vielä jos ne olisi sieltä PTVn kautta tuotu ne tiedot sinne, niin ne olisi ihan semmoista niin kuin tasalaatuista se tavallaan se tuotettu tieto sinne, että niitä voi hyvin vertailla. Se nopeuttaa asiointia. Voi ottaa yhteyttä anonyymisti.
Ja asiakasta ei tarvitse pompotella sillä tavalla, että jos se ottaa yhteyden johonkin, niin sitten me osattaisiin jo siellä toisessa päässä sanoa, että hei, okei, sun pitää mennä ja tänne ja tänne. Se on taas sitä yhden oven periaatetta, yhden luukun periaatetta. Me saataisiin laadukkaita ja tasalaatuisia palveluita. No sitten me pohdittiin, että mitä tämä palvelun tuottajalle tekee. Niin olisi yksi tämmöinen kansallinen palvelu, jossa ylläpito olisi osittain keskitettyä ja se vaatisi vähemmän resursseja. Ja me saataisiin tämä asiakas myös sinne tuottaa itse omia tietojansa. Ja ehkä meillä, meillä jäisi enemmän aikaa tämmöiseen kasvokkaiseen tapaamiseen niiden asiakkaiden kanssa, jotka tänä päivänä soittaa meille, että hei, mihinkä minun pitäisi ottaa yhteyttä ja kuka tietäisi tällaisesta asiasta, vaan niitä asioita löytyisi, olisi se yksi paikka, mistä hakee, niin silloin meidän ammattilaistenkaan ei työ keskeydy, vaan me voidaan, kun se puhelin soi koko ajan, vaan me voidaan keskittyä juuri siihen asiakkaaseen, kuka siinä on meidän kanssa paikalla. No, sitten me mietittiin tämmöisiin skenaarioiden kautta, että minkälainen tämä meidän perhekeskus sitten voisi olla. Ja tämä ykkönen on semmoinen, että maakunnilla on omat asiointiportaalinsa, joissa on sisällä tämä sähköinen perhekeskus. Ja näin ollen siinä kohtaa tässä ykkösessä maakunnat vastaa itse omista kustannuksista ja siitä sisällöstä. No sitten meillä on tämä kakkoskenaario, jossa on edelleen omat asiointiportaalit, jossa sähköinen perhekeskus on sisällä, mutta maakunnat jakaa niitä kustannuksia siitä ja sopii siitä ylläpidosta keskenään. Ja sitten meillä on tämmöinen kolmas malli, että tehdään tämmöinen yksi yhteinen sähköinen perhekeskus niin, että ne rakenteet ja tekniset ratkaisut on yhteisiä. Ja silloin vaan me sovitaan, että kuka ne rakenteet järjestää ja kuka ylläpitää sitä tietoa, mikä siellä on. No sitten mennään äkkiä vielä tällaiset asiat. Me tehtiin näistä sitten tämmöistä skenaarioiden vertailua. Ja kun me lähdettiin tästä asiakkaan näkökulmasta tätä miettimään, niin asiakkaan näkökulmasta me ei kauhean suurta eroa siihen saatu, että onko se sitten meidän vaikka niin kuin maakuntien tuottamaa vai koko Suomen tuottamaa se tieto siellä. Mutta sisältöjen yhdenmukaisuudessa ja laadussa me sitten kyllä nähtiin, että jos maakunnat itsekseen ne sinne tuottaa, niin se ei ole tasalaatuista se tuotettu tieto sitten maakuntien välillä sillä lailla, että jos ne tuotetaan yhdestä paikkaa ja ne myös päivitetään sinne ja joku hallinnoi ja vastaa niistä, niin silloin se on luotettavampaa se ja semmoista niin kuin ajantasaista se tieto. Ja sitten koettiin, että se on hyvin raskasta se ylläpito, jos joka maakunta tuottaa ne tiedot itsekseen. Sitten tuossa toinen vielä. Mietittiin näin, että se räätälöinti siihen omiin tarpeisiin olisi ehkä parasta tuossa ykkösmallissa, mutta se tekninen ylläpito on tosi raskasta siinä, että meillä voisi olla yksi yhteinen alusta, ja siitä pääsisi sitten kyllä jokainen vähän niin kuin muokkaan oman tarpeensa mukaan, mutta ne tietyt yhtenäiset tiedot olisi siellä kaikkien saatavilla, ettei jokainen tuota niitä itse. Ja se olisi kaikista edullisin vaihtoehto sitten tämä kolmonen, mutta emme siihenkään ihan täysin sitten oltu niin kuin tyytyväisiä. No sitten me taas palattiin miettiin, että no nyt meillä on tässä kaiken näköistä tietoa kerätty ja tehty skenaarioita että mitäs tavoitteita meillä nyt sitten tälle sähköiselle perhekeskukselle pitäisi olla. Ja me mietittiin tällaisia, että se pitää olla sellainen, että se koko yhteen eri maakuntien perhekeskukset ja toimii myös näiden maakuntien perhekeskusten kokoavana sekä koko Suomessa että maakunnissa olevien perhekeskusten semmoisena yhteisenä kokoajana. Me haluttiin, että se on semmoinen helposti tunnistettava, että kun sä menet jonkun pankin sivulle, sä tiedät, että okei, mä oon osuuspankin sivulla, täällä on nämä oranssit logot. Niin sitten kun sä menisit sinne sähköisen perhekeskuksen sivulle, me ei väriä vielä määritelty, mutta siellä olisi joku oma väri ja logot, että sä tiedät, että nyt mä oon täällä enkä siellä vauva.fi-sivulla. Ja sitten me mietittiin sitä palvelua, että se olisi tasa-arvoista, esteetöntä ja esimerkiksi selkokielellä olisi sitä palvelua saatavissa. Se on asuinpaikasta riippumatonta ja että me ammattilaiset osataan sitä myös itse käyttää.
Ja sitten, että siinä suunnittelussa nyt vielä tulee huomioida nämä kaikki muut kansalliset palvelut, niin kuin tämä suomi.fi ja se Oma Olo ja Odo ja Terveyskylä ja Omakannan oma tietovaranto. Ja sitten se, että sieltä maakuntien sivulta voi olla myös linkki tänne ja toisinpäin. Että tämä on sitä suurta toimintakulttuurin muutosta, missä me ollaan nyt tässä. Sitten myöskin tämän asian kanssa, että me viedään sähköiseen muotoon näitä palveluja. No sitten skenaarioiden perusteella tämä ryhmä tuli siihen tulokseen, että me haluttaisiin tämmöinen kakkosen ja kolmosen yhdistelmä, mikä olisi tämmöinen hybridimalli ja keskitytön mallin yhdistelmä, koska se olisi niin kuin teknisiltä ratkaisultaan ehkä helpoin ja edullisin, mutta sitten siihen jää se kuitenkin se semmoinen liikkumavara, että se ei ole tämmöinen yksi yhteinen suomalainen perhekeskus, sähköinen perhekeskus, tykkää tai et, vaan siihen jää ne maakunnalliset varat sitten myös tuoda sinne niitä sisältöjä ja tuoda niitä ihan, just vaikka mistä tässä puhuttiin, että mitä liikuntapalveluja tai mitä kulttuuripalveluja lapsille on tällä alueella tarjolla. Ja sitten niin kuin ajoitusta mietittiin, että tämä on niin kuin sillä lailla hyvä ajoitus tässä, että sähköisen perhekeskuksen kehittäminen muutenkin tässä menossa, niin tämä tukee tämä sähköinen, tai siis tämä perhekeskusmallin kehittäminen myös tämän sähköisen kehittämistä ja toisinpäin. Että nämähän kulkee ihan yksi yhteen yhdessä. No se, että mikä tämä nyt sitten on menossa, niin tämä on mennyt tämmöistä tietä eteenpäin, tämä sähköinen perhekeskus, eli on tämmöinen kansallinen LAPE-kokous ollut viikolla 40 ja LAPEn ohjausryhmä 23.10. Ensi viikolla se menee ministeriryhmän käsittelyyn ja päätös tehdään hankejohdon päivillä 14. ja 15.11. Ja me toivotaan, että se on se sote-digi, joka nappaa tämän. Ja sitten päästään tähän kehittämistyöhön. Ei se sote-digi sitä yksin tee. Kyllä tähän tarvitaan meitä ihan jokaista sitten miettiin, että miten tämä tehdään. Ja se, mistä tämä nyt on tietysti riippuvainen, niin on se raha. Että sitä, jos jollain olisi tähän ammentaa, niin otetaan ilolla vastaan. Kiitos.